No niin, nyt ollaankin sitten tämmöisessä pieneen kirkonkylään tultu tänne. Täältä tulee sittenkin seuraava video. No niin, nyt on täällä Tampere sitten. Me mennään tonne keskustaan päin tästä. Näin hienosti menee. 400 metrin päästä pysy oikealla ja tiellä Tampereen valtatie. No niin, ja nyt navigaattori toivottavasti osaa kertoa, mihin me mennään täällä. Täällä Tampereella on näköjään hienosti merkattu nää, että tässä on pyöräilijöiden kulkureitti. Siinä on oikein hienot tämmöiset logot ja täällä on jalankulkijat hienosti merkattu. No tällaiseen museoon ollaan nyt menossa. Tää on vielä tämän viikon, eiku ensi viikon sunnuntaihin asti auki. Ja sitten tää puretaan tää museo. Ja tossa mä en jaksa lukee, mitä tossa lukee. Se joku kanta. Varmaan joku. Täällä on pidetty muitakin tärkeitä kokouksia. No niin. Ei kai nyt tämmöstä pidetä. Hurja mies. Onks tää generalissimuksen narsat? Vissiin. Sitten tähän voisi tulla istumaan tähän ja tossa on sitten itse Lenin. Tää on hurja mies tämä. Jooseppi. Eiku mikä se on? Joosep Stalin on tää. Tää on Stalin tarkoittaa teräsmiestä. Tän joku oikea nimi oli Georgia, mikä se on? Duskas. Joosep Duskasvili Vasolev. Joku tämmönen. Mä laitan tekstin, mikä tää nimi on. Tän herran oikea nimi. Venäjä, Suomi, Ruotsi. Tossa lukee vielä. Kaikki kuvia tästä Lenin. Tää se, kun ne on tunnustanut Suomen itsenäisyyden Neuvostoliiton. Tai siis Venäjän bolsevikkihallitus. Salaisen poliisi. Onko toi salaisen poliisin agentin toi takki? Tää onkin sitten näitä valkoisten juttuja. Tässä on tää. Tämä mikä tää on, mestari ja oppipoika. Toi on hyvä joo. Siinä on Suomi konepistoona. Ja tossa on Stalin ja Mannerheim. Tässä on sitten pienot mallin pakkotyömaasta. Se radan rakentamista varten vissiin. Esineitä täällä.
Suomen neuvoteltu kauppa prosentteina vuonna 1978, tuonti ja vienti, öljyä, energiaa. Ei viety yhtään neuvoteltu. Raaka-aineita tuotiin 8%, vietiin 4%. Koneet ja kulkuneuvot 7%. Tää ei osaa ottaa vaakaa. 53%. Elintarvikkeet oli 0% ja vienti oli 4%. Ja muu teollisuus tuotteet on 6% ja 39%. Se on iso Brezhnevin tauma. Siinä on Neuvostoliiton pelipaita, onko tuossa oikein mailla. Leijonat ja punakone. No niin, ja tässä on sitten juttua, kun Neuvostoliitto hajosi. Täällä on Jeltsinin aika, eli tullut tankit silloin, kun oli vanhoillista ja se vallankaappaus ylitys 91 elokuussa. Sitten on ollut myöhemmin 93 oli se perustuslaillinen kriisi, milloin on Jeltsin vuorostaan lähti tankit. Ja sitten tää 96 Jeltsin pääsi toiselle kaudelle. Ja sitten tässä on tietenkin uusi vuosituhat, missä on juttua kaikkea, mitä on ollut. Putinin eka kausi. Täällä on niitä juttuja, niin kuin se on Kurskin kanssa, ei osannut oikein toimia. Tšetšenian toinen sota. Ja sitten on kakkoskausi. Sitten on Putin pääministerinä, kun Medvedev oli presidenttinä. Kausi. Tässä on se Krimin valtaus. Ja sitten on neljäs kausi. Näin, ja sitten täällä on tietenkin tämä loppu, missä ollaan nykytilanteessa. Täällä on kuvakin. Mikä nyt käytiin täällä Leninin museossa, eli tämän näköinen on tämä lippu. Että se antoi tämän lippu, ja se vielä piti leimata, että tänään on käyty. Ideaparkissa vielä tähän loppuun. No niin, mä löysin kartan. Mitä kaikkea täällä on? Tässä on stadi. Sitten täällä on Tallinna löytyy. Ja täällä on kato Ahvenanmaa. Ja olet tässä. Tossa on Oulu. Tossa on Kemi, Rovaniemi. Saudi-Arabian lippu puuttuu.
Ja Irakin on kans häipynyt. Ja miksi tosta on toi Iranista toi logo sensuroitu? Ja täällä on Suomi. Täällä on lippua ja maata ja hirveä. Ai täällä on oikein maailmankarttakin vielä. Siinä on Falkland-saaret. Etelä-Georgia on Kristiina-kuna. Nähän on kaikki eksoottiset paikat. Saint Helena. Ja olet tässä. Ja huippuvuoret. Täällä on Australia. No niin, päädyttiin syömään raksiin. No niin. Nyt käytiin syömässä tuolla raksin buffettia, että me lähti nälkä pois. Isä halusi tulla katsoa autoja tänne. Tässä on tän vesimaailman louhen kuva. Se on jossain tuolla maan alla tuolla jossain. Hissillä tai jollain pitää mennä. Hei, kato. Kuvaa itsesi keinolla. Huomenta, että keinoa on tarjottu ainoastaan kuvaamiseen ja leikkimiseen. No mä istun tähän alas nyt. Täällä on tämmöset kukkapuskot. Mikä tää tämmönen keino, kun meinas lähtee alta pois. No niin, nyt mä istun täällä keinossa. Tämä video täältä Tampereen suunnalta, eli käytiin Lenin museossa ja sen jälkeen käytiin Idea Parkissa Lempäälässä. Tässä oli tämä video.